Seuraavaksi jatketaan näitä terveysturvallisuuden osaston yksiköiden ja toimintojen esittelyä rokotusohjelmayksikön esittelyllä. Ja olen siis Taneli Puumalainen, yksikön päällikkö. Ja muistutuksena Suomen kansallinen rokotusohjelma, joka siis koostuu rotavirusrokotteesta ja tuo difteria, kurkkumätä, tetanus, jäykkäkouristus, B-hinkuyskä, polio ja hemofilus influenssabakteeri. On sitten tuo DTaPIPV HIB, me tykätään näistä lyhenteistä. Eli niin kutsuttu viitosrokote, joka sitten annetaan rotavirus- ja pneumokokkirokotteen kanssa 3, 5 ja 12 kuukauden iässä. MPR, tuhkarokko, vihurirokko, sikotautirokote ja sitten influenssa ja tehosterokotuksia lapsuudessa, kunnes sitten tytölle annetaan tuo papilloomavirus eli HPV-rokote. Eli tästähän tämä lastenrokotusohjelma koostuu ja aikuisille sitten annetaan jäykkäkouristus, kurkkumätä, tehosterokote ja 65 vuotta täyttäneet ja erilaisiin lääketieteellisiin riskiryhmiin kuuluville vielä tuo influenssarokote joka vuosi. Tämän lisäksi on paljon erilaisia riskiryhmärokotteita, joihin voitte perehtyä siellä THL:n rokottaminen aihesivustolla. Merkittävä uusi asia rokotusohjelman suhteen on se, että vesirokkorokote on tulossa rokotusohjelmaan syksyllä 2017 ja ajatus on rokottaa kaikki alle 12-vuotiaat alun tämmöisessä catch-up-kampanjassa ja sitten jatkossa, kun tämä ohjelma lähtee rullaamaan, niin 1,5 vuoden ja 6 vuoden iässä on nämä normaali vesirokkorokotusaikapisteet. Rokotusten suhteen se, mitä rokotteisiin yhteiskunta sijoittaa, on vähän sukupuolesta riippuen, eli HPV-rokotteen annosta riippuen vähän alle tai vähän yli 200 euroa. Ja tällä näin me säästetään kuitenkin terveydenhuollon kustannuksia sen noin 100 miljoonaa euroa joka vuosi. Eli tämä rokottaminen on yksi kaikkein tehokkaimpia ja kaikkein kustannusvaikuttavimpia ehkäisevän terveydenhuollon interventioita. THL on tehnyt erittäin huolellista työtä, kun on arvioitu näiden uusien rokotteiden taloudellista hyötyä. Ja jo alkuvaiheessa, kun rokotteen hinta on yleensä vielä aika korkea, niin silloinkin nämä on niin kuin kustannuksia säästäviä nämä rokotteet. Ja tyypillisesti, kun rokotusohjelma on ollut käynnissä useamman vuoden ajan, niin rokotteiden hinnatkin tuppaa laskemaan ja tämä hyöty vielä siitä sitten taloudellisesti kasvaa. Mutta että tietysti kansanterveyden kannalta kaikkein tärkeintä on se, että me säästämme ihmisiä taudeilta ja niiden jälkiseuraamuksilta ja myöskin jossain määrin kuoleman tapauksilta. Rokotusohjelmayksikkö pyrkii vaikuttamaan siihen, että tämä Suomen rokotusohjelma olisi mahdollisimman tieteellisesti perusteltu, kustannusvaikuttava ja suojaisi suomalaisen kansanväestön erittäin tehokkaasti näiltä rokotteilla ehkäistäviltä taudeilta. Ja kun uusia rokotteita kehitetään, niin me koko ajan joudutaan pohtimaan, että mikä niiden paikka rokotusohjelmassa on. Ja tautitaakan mukaan mietitään, että onko se rokotus, se ajoitus ja annosmäärä myöskin koko ajan paras mahdollinen. Ja rokotuksethan on osa yhteiskunnan tämmöistä kokonaisturvallisuutta, eli me suojataan väestöä myöskin erilaisilta epidemioilta ja pandemioilta näiden rokotteiden avulla. Nyt sote-uudistus muokkaa jonkun verran tätä suomalaista sosiaali- ja terveyshuollon arkkitehtuuria ja rokotusohjelmayksikkö pyrkii lisäämään yhteistyötä ja olemaan jatkossa maakuntien kanssa hyvin tiiviissä yhteistyössä, kun tätä rokottamista suunnitellaan ja ohjataan. Edelleen tämä rokotusten vaikutusten arviointi on jatkuvaa työtä ja jos tulee jonkinlainen turvallisuushuoli rokotteisiin liittyen, niin näitä me pystytään rekistereiden avulla selvittämään ihan ajantasaisesti ja erittäin tehokkaasti. Edelleen meillä on rokoteimmunologian laboratorio ja siellä päätehtävä on seurata tuota väestötason
suojaa tauteja vastaan. Ja myöskin meidän yksikön toimialaan kuuluu näiden lähes 3 miljoonan rokoteannoksen hankinta ja niiden jakelu edelleen sitten noin 85 rokotteiden jakelupisteeseen tuolla sairaanhoitopiireissä ja kunnissa. Yksikkö koostuu noin 24 henkilötyövuodesta, jonka lisäksi on erilaisia vierailevia tutkijoita ja emeritusprofessoreita. Ammattilaisten kirjo on melkoinen. Meillä on lääkäreitä, lastenlääkäreitä, terveydenhoitajia, proviisori, farmaseutteja, viestinnän ammattilaisia, mutta myöskin sitten tutkijakoulutuksen saaneita ihmisiä, biostatistikkoja, mallintajia ja terveystaloustieteen asiantuntijoita. Yksikön toiminta tapahtuu 4 erillisen tiimin kautta, jotka on tässä lueteltu, tämmöinen operatiivinen ohjaaminen ja sitten kehittäminen, rokoteimmunologia ja sitten tämä hankinta- ja jakelutiimi. Ja tämä ohjaustiimi, tässä on vain esimerkkejä asioista, mitä tämä ohjaustiimi tekee, eli erilaiset ajankohtaiset asiat. Kun joka päivä media tuntuu olevan kiinnostunut rokottamisesta, niin nämä mediayhteydenotot ja niihin liittyvät asiat. Ja sitten tämän sote-sektorin käytännön ohjeistus ja tuki on tietysti ehkä se keskeinen asia. Uutena yhteistyömuotona me ollaan tehty paljon tällaisia kuntakäyntejä, eli kuntakierros. Pyritään kaupunkien ja pienempienkin kuntien kanssa neuvottelemaan rokotusasioista ja antamaan kehitysehdotuksia ja ratkomaan mahdollisia ongelmia, jos rokotuskattavuus esimerkiksi pyrkii alueellisesti laskemaan, niin pohditaan yhdessä, mitä voitaisiin tehdä. Koulutustoimintaa yksiköllä on paljon. Järjestetään noin kerran kuukaudessa verkkokoulutus, jolla on tuhansia seuraajia ympäri Suomea. Tämän lisäksi on paljon erilaisia valtakunnallisia koulutustilaisuuksia ja paljon tulee pyyntöjä eri tilaisuuksien järjestäjiltä, lääkäripäiviltä, terveydenhoitajapäiviltä, yliopistoilta, tieteellisiltä yhdistyksiltä tulla puhumaan rokottamisesta tai tietyistä rokotteista. Meillä on myöskin paljon kansainvälistä toimintaa ja myöskin tutkimustoimintaa kohtalaisen paljon. Pari esimerkkiä. Tässä on Suomen tuhkarokko, vihurirokko, sikotauti eli MPR-rokotuskattavuus, joka on Suomessa noin 95, mutta käytännössä noin kolmasosassa kunnista tai terveyskeskusalueista, niin se kattavuus on alle 95. Ja tämä on erittäin olennainen asia, koska tuo 95 on semmoinen maaginen luku. Ja ajatellaan, että jos kattavuus on yli tämän verran, niin silloin mahdolliset maahan tuodut tuhkarokko tai vihurirokko tai sikotautitapaukset ei pääse leviämään väestössä. Eli ollaan turvassa epidemioilta, mutta jos ollaan tätä alle, niin kuin nyt valitettavasti aika monella paikkakunnalla ollaan, niin tällainen epidemioiden riski on olemassa. Ja varsinkin jos se tilanne jatkuu pitkään tämmöisenä, niin sitten näitä rokottamattomia lapsia ja nuoria ja aikuisia kertyy kuntaan paljon ja silloin tämä epidemiariski on huomattava. Tässä esimerkki ja oikeastaan ohje siitä, miten tämä meidän koulutuskalenteri löytyy. Ja tässä on nämä seuraavat ajankohtaiset koulutustilaisuudet lueteltu. Meillä on itse asiassa huomenna on rokotuskattavuudesta ja tuhkarokkoasioista. Ja uusi tartuntatautilaki ja rokotusta koskevat pykälät ja muutokset on vuorossa muutaman viikon kuluttua ja sen jälkeen jatketaan puutiaisaivokuumerokotusaiheilla. Edelleen yksi tärkeä yhteistyömuoto on ammattikorkeakoulujen kanssa kehitetty rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus, joka on tämmöinen 1+ syventävät 2 opintopistettä koulutus. Käytännössä lähes kaikki terveydenhoitaja-opiskelijat tällä hetkellä Suomessa suorittaa ja merkittävä osa myöskin sairaanhoitaja- ja ensihoitaja- ja kätilöopiskelijoista. Eli tästä on muodostunut nyt semmoinen standardi oikeastaan rokotusosaamisen koulutukseen.
myöskin ammatissa toimivien on mahdollisuus jatkokoulutuksena tämä suorittaa. Esimerkiksi jos rokottaminen tulee osaksi vaikkapa sairaanhoitajan työnkuvaa, niin hänen kannattaa sitä koulutus käydä. Jos ajatellaan tätä verkkonäkyvyyttä, ja me ollaan hyvin paljon panostettu tähän verkkosivujen sisällön kehittämiseen ja verkkoviestintään, niin tässä on esimerkkinä THL:n verkkosivulla kävijät ja millä sivulla on käyty. Ja tässä on nämä tartuntataudit sinisellä ja rokottaminen vihreällä, ja niin kuin näette, niin ihmisiä kiinnostaa valtavan paljon tämä rokottaminen ja myöskin tartuntatautien torjunta, ja pyrimme vastaamaan siihen huutoon, eli toimitamme jatkuvasti ajantasaista sisältöä ja uutisia näihin aiheisiin liittyen. No, sitten tämän toisen tiimin, eli rokotusohjelman kehittämisen tiimin toimialasta sen verran, että tosiaan rokotusohjelma vaatii jatkuvaa arviointityötä ja uusia rokotteita tulee, ei niin usein kuin lääkkeitä, mutta tulee kuitenkin, ja tällä hetkellä esimerkiksi meillä on selvittelyn alla se, että pitäisikö poikien HPV-rokottamista Suomessa alkaa toteuttamaan, onko vyöruusurokotteilla mahdollisesti paikkaa rokotusohjelmassa, mikä on paras hinkuyskän torjuntastrategia, tarvittaisiinko influenssarokotuksiin jonkinlaisia muutoksia, ja sitten myöskin noiden pandemiarokotteiden ominaisuudet ja mahdollinen varautuminen. Ja tässä meillä on tiivistä yhteistyötä vaikutusarvioyksikön kanssa, jossa on paljon tutkimus- ja tilastollista osaamista, mutta myös sitten tietysti tartuntatautien torjunnan ja virologian ja bakteriologian yksiköiden kanssa. Eli näitä asioita tehdään pitkälti tiimipohjaisesti, ja usein näissä asiantuntijaryhmissä on myöskin näitä kansallisia muita asiantuntijoita. Tuo lyhenne KRAR tarkoittaa kansallista rokotusasiantuntijaryhmää, joka linjaa näitä Suomen rokotusasioita 4 kertaa vuodessa pidettävissä kokouksissa. Tässä joitakin esimerkkejä, eli näistä erilaisista selvityksistä ja asiantuntijatyöstä tulee ohjeistusta, raportteja, mutta myöskin aika paljon ihan korkean tieteellisen Impactin lehdissä julkaistuja vertaisarvioituja tutkimuksia. Rokoteimmunologiassa edelleen toimitaan läheisesti yhteistyössä virologian ja bakteriologian yksikön kanssa, ja ydinkysymys on se, että onko väestöllä riittävä suoja näillä rokotteilla ehkäistäviä tauteja vastaan. On myös erityisryhmiä, joista nyt kannattaa mainita vaikkapa turvapaikanhakijat, joille laadittiin kiireessä rokotusohjeita ja pohdittiin, että tarvitaanko mitä rokotteita. Ja tässä tämmöiset immunologiset tutkimukset, joissa voidaan arvioida se olemassa oleva suoja Suomeen tullessa, on hyvin tärkeitä. Vasta-ainemäärityksiä tehdään myöskin maksupalvelutoimintana, ja tässä pyritään ennen kaikkea tämmöiseen immuunipuutosdiagnostiikan tukemiseen, eli sairaanhoitopiirit ostaa meiltä näitä laboratorioanalyysejä, näitä toki tehdään myöskin tutkimustarkoituksessa ja jonkun verran myöskin tämmöisenä tilaustutkimustoimintana, mutta fokus ehkä tässä on kuitenkin enemmän tämmöinen sairaanhoitopiirien toiminnan tukeminen. Rokotteiden hankinta- ja jakelutiimin asioista voisin mainita sen, että valtiolla on tosiaan rokotehankintamääräraha, jonka turvin tätä rokotehankintaa tehdään. Ja käytännössä näitä hankittavia eri rokotteita on 19 kappaletta, ja tässä on paljon tämmöistä sopimusjuridiikkaa ja siihen liittyvää pohdintaa, sekä myöskin sitten rokotteiden jakelu, joka on mittava operaatio. Varautumissuunnittelussa pyritään tämmöiseen poikkeustilanteiden rokotehuollon ja väestön rokotussuojan ylläpitämiseen, ja pohditaan erityiskysymyksiä, kuten isorokkovalmius, ja sitten on mielenkiintoisia asioita, kuten kansallinen käärme, vastamyrkky tai seerumivalmius, jota on pohdittu.
Influenssa ja rokotteiden jakelu on ehkä tästä jakelupuolesta se kaikista mittavin urakka. Se kohdentuu hyvin lyhyen aikajaksoon syksyllä ja jaettava rokotemäärä on noin 1,5 miljoonaa nyt tämän talven 2016-2017 aikana. Ja tämä nyt varmaan sitten jonkun verran tulee muuttumaan tämän sote-uudistuksen myötä, mutta tällä hetkellä näitä jakelupisteitä on tosiaan noin 85, mutta miten nyt sitten jatkossa, kun tulee maakuntia, niin jää nähtäväksi. Ja tässä vielä loppuun tämä meidän tärkeä uutinen, eli vesirokkorokote tulossa rokotusohjelmaan, ja tästä järjestetään verkkokoulutuksia ja annetaan ohjeistusta nyt tämän kevään 2017 aikana. Myöskin noputiaisaivotulehdusrokotukset laajenevat Ahvenanmaalta tuonne Paraisten ja Simon kuntiin, ja tavoitteena on myöskin pyrkiä rokottamaan ne pitkäaikaiset kesäasukkaat tai mökkiläiset näissä kunnissa. Kiitoksia. Minä lopetan tämän rokotusohjelman yksikön esittelyn tähän.